Seinäjoella on vaikka mitä erilaisia alakulttuurien ilmentymiä ja me otetaan teidät nyt mukaan tutkimaan niitä vähän tarkemmin lähempää. Ensimmäisenä meillä on Sarjismestari. No, aikamoinen määrä kaikkea. Osaatko sanoa, kuinka paljon näitä on kaikkiaan? Kivijalkaliikkeessä on noin ehkä 13 000, että tämä kävi vähän ahtaaksi aika nopeasti, että verkkomyynnissä on vajaa 30 000, että vähän tarvitsisi lisää tilaa, mutta näillä mennään nyt. Onko jotain tiettyä sarjakuvaa semmoista, minkä otat saman tien, että mikä on niin suosittu, että sen tietää, että se lähtee sitten? Hyvin paljon on sellaista, että oikeastaan kun puhutaan 50-60-luvun sarjakuvasta, niin käytännössä kaikki käy. 50-luvun Korkkaria, 60-luvun Batmania ja 60-luvun Tarzania, että siinä tuommoinen kolmikko aika helppo mainita. Tässä on ilmeisesti kaikkea paljon vanhempaakin. Mitä nämä vihot on? Ne on niin sanottuja liuskalehtiä, mitkä ilmestyi 50- ja 60-luvulla, että kaikki loppu vuonna 65, teksti alkaisi 53, Villilänsi 54, Viidakko 55. Siinä on se tunnetuin kolmikko, mutta sitten ilmestyi Seriffiä ja Seikkailijat ja Gordon Jimmyä esimerkiksi. Ja tässä mun pöydässä on näitä vähän vanhempia sarjakuvia. Täällä on suosikkejakin. Ihana. 60-luvulta nämäkin. Joo, siinä on 60-luvun suosikkeja. Niiden erikoisuus on se siinä, että niissä isossa osassa on julisteet vielä tallella. Eli se on aika harvinaista, että on säilynyt julisteet vielä mukana. Onko tämä nyt vanhin aku? Se on vanhin aku, mikä mulla nyt tässä on. Että viime viikolla oli vielä 53 vuoden akuja, mutta ne meni jo. Täällä on akuankkoja edelleen aika paljon. Onko nämä semmoisia, mitkä niinku edelleen menee ja liikkuu? Kyllä ne menee edelleen, eli taskukirja menee. Sitten kun tulee lapsia tänne aikuisten kanssa ja aikuiset patistaa, että jotakin teidänkin pitää nyt, kun ollaan kesälomareissulle lähdössä, niin sitten ne lapset ottaa ne, minkä ne varmasti tunnistaa, eli akuankan tai taskarin. Ne. Tässä on nyt oikeastaan se kolmikko, mikä alkaisi 52 ja 53 vuonna ja edelleen ilmestyy, eli taskari ei alkanut silloin, mutta akuankka alkaisi 52 ja Korkea jännitys 53 ja Tex Willer 53. Suomen arvokkain sarjakuvahan on kautta aikaan ollut 52 vuoden akuankka Lumikki-numero, mikä myytiin huutokaupassa siis huippukuntoisena muistaakseni 12 000 euroa. Ja tyydyttävä kuntoisenakin saa siellä 3 000 kohdissa. Mutta niin harvinainen on, että niin kauan kuin mäkin olen tehnyt, niin yhden kerran on saanut pitää vain kädessä. No okei. Eli niitä on sen verran vähän vai? Kyllä, niitä on erittäin vähän. Mitkä sitten on hinnoiltaan kalliimpia sarjakuvia, mitä täältä löytyy? Kyllä mulla jonkun verran täällä on. Että yleisesti ottaen voidaan sanoa, että Suomessa kun sarjakuvahinta menee 50 yli ja varsinkin 100 yli, niin aletaan olla jo aika harvinaisessa sarjakuvassa. Että niitä aika vähän jää tänne divarille, koska kalleimmat on yleensä harvinaisempia ja ne menee sitten verkkomyynnin puolella aika nopeasti. Että kyllä mulla jotain tuolla, mä voin näyttää sulle vähän. Tässä mä toin sulle vähän näytille näitä pienen nipun otin tuolta perältä. Tuossa on Tex Willerin 71 vuoden ykkösnumero. 120 on siinä hinta. Priimakuntoisena voi taas olla siellä 250-300 jopa tietämissä. Että sitten tässä on tätä mun suosikkia, eli esimerkiksi 60-luvun Tarzaneita 45-55. Kunto on hyvä. Ja näissä kun mennään näihin vanhempiin sarjakuviin, niin kunto merkitsee kaikkea. Että jos tästä puuttuisi 5 sentin palakulmasta, niin tämä olisi 10 euroa. Että se menee niin nopeasti. Tuossa on kipparikallea vähän, hyväkuntoisia tietysti. Ei mitään silti huippukalliita 40 luokkaa. Tuossa on kuvitettuja klassikkoja, Notre Damen kellonsoittaja esimerkiksi. Että tässä on nyt pieni tämmöinen näytepala nimenomaan 50- ja 60-luvun sarjakuvasta. Mikä sitten on niinku kallein sarjakuva, minkä olet myynyt?
taitaa olla Mosaikkilehti 600 € muistaakseni. Joo, ja se meni Saksaan. Oi, wow. Viimeisen 20 vuoden aikana on tehty aika paljon supersankarielokuvia. Ootko huomannut, että se olisi vaikuttanut mitenkään siihen, miten nämä esimerkiksi myy? Kyllä mä oon huomannut, eli aina kun tulee uutta leffaa, niin se hetkeksi aikaa nostaa kysyntää tässä kivijalassa ja myöskin verkkomyynnissä, mutta se on yleensä se piikki on aika nopea ja sitten se palautuu takaisin. Että hyvin tyypillistä on Marvel-leffat ja Star Wars nousee myöskin hyvin esille, että uusi Star Wars-leffa, niin sarjakuvien kysyntä nousee huomattavasti hetkeksi aikaa. Onko jotain semmoista lemppari-supersankaria, mitä yleensä haetaan? Onko se Batman vai? No Hämis ja Batman kilpailee keskenään, että ne on varmaan aika lailla tasavertaisia. Että siinä mielessä ehkä Hämis Suomessa niin kuin nousee ohi hieman, että Hämis ilmestyy vielä niiden harvojen joukossa enää, että kun ei täällä ole kuin muutama sarjakuva, joka enää ilmestyy vakituisen, ja Hämähäkkimies on yksi niistä, eli kyllä se kertoo siitä suosiosta. Eli löytyy vielä ihmisiä, jotka sitä keräilee sillä kunnolla. Kyllä toki. Monella keräilijällä, joka kerää Marvelia, niin niillä on oikeastaan sama, onko suomiksi vai englanniksi. Löytyykö teiltä myös niin kuin sitten englanninkielistä esimerkiksi? Kyllä löytyy, joo. Tietysti suomenkielinen on se ykkönen, niin tietty hyllytila on käytössä, niin sitä pidetään hyllyssä, mikä eniten menee kaupaksi, mutta tässä on esimerkkejä näistä englanninkielisistä. Niitä on mulla tuossa jonkun verran. On niitä satoja ja varastosta löytyy vielä, että varmasti joissakin tuhansissa mennään niissäkin. Eli englanninkieli tulee sitten heti suomen jälkeen selkeänä kakkosena. Ja sitten vaikka ollaan näin lähellä näitä ruotsinkielisiä rannikkoseutuja tässä, niin tulee heti mieleen, että 7 vuotta tämä Kivijalka on ollut, niin 2 kertaa on kysytty ruotsinkielistä sarjakuvaa. No sitä nettikaupan puolta jonkun verran, niin lähteekö nettikaupan puolelta maailmalle sarjakuvia tästä? Esimerkiksi näitä englanninkielisiä? Tuo jännä nimenomaan kun mainitsit englanninkielisiä, niin kaikki mitä mä lähetän ulkomaille on ehdottomasti suomenkielisiä. Oh. Eli mulla on muutamia vakioasiakkaita. Puolasta löytyy, Kanadasta löytyy, Norjasta löytyy, Saksasta löytyy. Taitaa olla vielä pari muutakin, jotka tekee 2-3 kertaa vuodessa multa tilauksen. Ja sitten taas nämä Batmanit ja Supermanit varmasti kiinnostaa pienempääkin väkeä. Kyllä, ilman muuta joo. Että ja nyt viime vuosina, kun on vähän tullut ihan valtakunnan tasolla puhetta tästä lasten ja nuorten luku- ja kirjoitustaidon heikkenemisestä, niin jonkun verran nyt on vanhemmat ja isovanhemmatkin tuonut lapsia tänne ja vähän yritetäänkin, että oppisivat vähän lukemaankin vielä, ettei se olisi pelkkää sitä kännykän näpyttelyä. Mm-hmm. Täällä on sarjakuvien lisäksi aika paljon myös kirjoja. Millainen osuus näillä kirjoilla on myyntiin? No, myymällä tilasta vie kohtuullisen osan, mutta myynnistä valitettavasti tulee vaan aika pieni osa. Mutta mä oon sen verran divarimies ollut jo ennen tämän oman divarin perustamista, että ei sellaista divaria ei voi olla, missä ei olisi kirjoja. Eli kirjoja pitää ehdottomasti olla. Valitettavasti äänikirja esimerkiksi on vienyt kirjan osuutta aika lailla alaspäin. Paperimuotoisesta lukemista sarjakuva pitää pintansa siksi niin hyvin, koska siinä on se oma visuaalisuutensa ja muu. Ja kuka voi ajatellakaan äänikirjana sarjakuvaa, ei vaan toimi. Onko noista kirjoista joku semmoinen, mitä tullaan kyselemään? Skifi-fantasia tulee ehkä ensimmäisenä, kauhu. Stephen Kingin nyt siellä varmaan niin kuin päällimmäisenä, sotahistoria, eräkirjat, sukututkimus on todella suosittua tällä hetkellä, niin sukukirjat ja siihen liittyen historiikit, kuntien, kylien, niin niiden kauppa vielä käy, mutta osuus on kuitenkin kirjojen osalta aika pieni. Mitäs sitten, miltä tulevaisuus näyttää divarien osalta? Jaa, toi on aika hyvä kysymys. Jos mulla säilyy terveys, niin sadismesta säilyy. Mutta muuten näyttää siinä mielessä vähän huonolta, että aika monella mun asiakkaista on
lapsuudesta, nuoruudesta jonkunlainen kontakti sarjakuviin ja tälle uudelle sukupolvelle ei välttämättä tätä kontaktia synny ja se kysymys kuuluu, että miksi se tulisi uudestaan vaikka 4-50-vuotiaana. Mutta moni asia tulee uudelleen muotiin ja minä uskon paperimuotoiseen lukemiseen todella. Jotenkin ihana ajatus siitä, että tulevaisuus näyttää kuitenkin ihan hyvältä. Kyllä meidän täytyy uskoa ja toivoa siihen. Seuraavaksi siirrytäänkin sitten sarjakuvien maailmasta skeittaamisen pariin. Ja nyt ollaankin skeittihalli Saumalla, joka on Seinäjoen nuorisopalveluiden ylläpitämä tämmöinen nuorisotila ja skeittihalli. Meillä on täällä haastattelussa Henna, eli vastaava nuoriso-ohjaaja. Mitäs sitten noi jakautuu? Niin kun on skeittaajia, on BMX ja skuuttaajia, niin onko joku semmoinen, mikä on ihan ylitse muiden? No kyllä sen heti pystyy sanomaan, että tällä hetkellä se valtavirta on siellä skuuttaajissa. Mutta kyllä niin kuin edelleen skeittaajia on ja paljon uusia skeittareita tulee, mikä on tosi kiva juttu, mutta kyllä se niin kuin valtaväestö tuolla hallin puolella, niin kyllä ne on niin kuin skuuttaajia. Meillä käy ehkä se sellainen isoin ikähaarukka siinä on, tai minkä ikäistä porukkaa meillä on, niin on ihan sieltä 11-vuotiaasta sinne 18-19-vuotiaaseen asti. Okei. Et se on ehkä sellainen suurin ikäporukka täällä. Okei, mutta käy kuitenkin sitten vanhempiakin. Joo, että meillä on nuorimmat on jotain 4-vuotiaita ja vanhemmat on sitten plus 40-vuotiaita, että ihan niin kuin laidasta laitaa. Oh. Tämä on ainut sellainen niin kuin nuorisotila, joka on aina auki. Et toki tosiaan niin kuin joulua ei olla töissä, mutta niin, että ollaan ihan niin kuin vuoden loppuun asti ja heti taas tammikuun alusta ollaan auki. Ja kesällä kanssa ollaan, että yleensä 3 päivää viikossa kesällä. Meillä on täällä, näkyy heti tuosta kun tuli sisälle, niin noita välineistöä. Eli ei tarvi heti ostaa omia, vaan täältä löytyy sitten ihan vuokravälineistöä myöskin. Joo, meillä niin kuin siihen sisäänpääsyhintaan kuuluu ihan, että on lainaskuutteja, lainaskeittilautoja, sitten löytyy myös BMX-pyörä ja kypärää löytyy ja jonkun verran ihan tällaisia polvisuojia ja muita. Että ei tarvitse heti olla tosiaan omat välineistöt, että meiltä saa niin kuin lainata, jos ei löydy omaa. Joo. Tämän skeittaus, skuuttaus, BMX-alueen lisäksi täällä on myös nuorisotila. Joo, no tämä on sellainen mun mielestä hyvä kompo, että meiltä tosiaan löytyy tämä nuopparitila ja sitten meiltä löytyy toi skeittipuoli, skeittiparkki tosta, niin kyllähän suurin käyttäjäporukka, joka täällä niin kuin nuopparin puolella on, niin on niitä samoja, jotka menee harrastamaan tonne. Mutta nyt on niin kuin vuosien aikana niin myös tämän niin kuin nuopparin puolelle on tullut ihan pelkästään niitä tyyppejä myös, jotka tulee tänne pelaamaan vaikka biljardia tai tapaamaan kavereita. Oh. Tännekin kun ihmisiä varmaan tulee pitemmäksi aikaa, niin onnistuuko tuo niinku eväspuoli? Pystyykö tänne tulla vaikka lämmittämään ruokaa tai tuoda omat eväät mukana? Joo, se on ihan suosittu ja yleinen tapa, että tänne porukka tulee omien eväitteen kanssa. Meiltä löytyy tosiaan jääkaappia, pakastinta, mikroa, vedenkeitintä, kahvinkeitintä. Että mitä ei löydy, niin on hella ja uuni. Joo. Että ihan omilla eväillä pärjää kyllä täällä sitten. Teillä oli nyt niin kuin ensimmäinen yönuopparikokeilu. Joo. Mites se meni? Joo, meillä oli syyslomalla tosiaan koululaisten lomaviikolla ihan ekaa kertaa tosiaan yönuoppari ja 15 nuorta tuli sitten meidän kanssa tänne valvomaan ja skeittaamaan ja skuuttaamaan ja meni kyllä niin kuin tosi hyvin. Joo. Oliko sitten mahdollisuus nukkua, patjaiset peitot ja tyynyt mukana vai? Joo. Joo. Joo, ja se oli ihan siinä varustelistassa, että saa ottaa makuupussin ja makuualustan, että jos haluaa välillä vähän huilata. Ja kyllä se niin kuin olikin sitten tai siinä aamuyöstä, ehkä siinä 5 aikoihin, niin porukka rupesikin jo sanomaan, että ei jaksa enää potkia. Joo. Oli mahdollisuus sitten vuokrata ihan niin kuin yksityiseen käyttöönkin. Joo, kyllä. Ihan ulkopuolisella vuokrataan tätä meidän aukiolojen ulkopuolella. Et siihen on tietty, että jos haluaa koko päiväksi, niin siihen on tietty hinta tai sitten voi vaikka tunniksi tai 2 tunniksi vuokrata. Miltä teidän tulevaisuus näyttää? Onko tulossa jotain jännää tai suuria suunnitelmia? Tosiaan saatiin Seinäjoen kaupungin asukasbudjetista 10 000 euroa muutos- ja remontti
töihin tänne hallille, niin se on varmaan nyt se seuraava sellainen isompi puserrus, että saadaan kerättyä ideoita meidän harrastajilta ja kävijöiltä, että mitä muutoksia tai mitä uutta tänne haluttaisiin hallille, ja se olisi sitten ensi vuoden juttu. Okei. Sitten on tämän skeittiparkin lisäksi Seinäjoella on myös muutama muukin. Joo. Eli mitäs ne on? Niin, ulkoparkkeja. Niin, ulkoparkkeja. Joo, tosiaan Jouppiskalta löytyy ulkoparkki ja sitten löytyy Rytmikseltä, eli Rytmikorjaamolta. Ja sitten Lakeuden puiston siellä kulmassa, niin siellä on kans. Ja sitten tänä kesänä tosiaan ihan uutena tuli se pump track-rata sinne Jouppilavuorelle. Ilmeisesti Suomen pisinkin. Suomen pisin Joo, pump track. näin mä oon kuullut. Joo. Kun rupeaa lunta satamaan ja ulkona on kylmä, niin kyllä täällä voi olla yli 60kin parhaimmillaan niin kuin illan aikana. Okei, wow. Ihan mahtava kuulla. Kyllä. Kiitoksia. Ja seuraavaksi me siirrytäänkin sitten Pohjan skeittihallille. Vähän pitää hakea, mikä sieltä tulisi. Ollaan siirrytty Pohjan skeittihallille ja meillä on täällä haastattelussa paikallisen skeittiyhdistyksen puheenjohtaja Ville Könhänen. Kuuluuko tähän yhdistyksen toimintaan esimerkiksi myös kuuttaajat tai tämmöinen BMX-harrastus? Eli keskittyykö se pelkästään skeittaamiseen? Joo, kyllä se niinku ihan täysin skeittaukseen. Toki sitten siinä sivussa tehdään paikkoja myös skuuttaajille ja sitten BMX-llä vetelijöille. Ja esimerkiksi aikoinaan, kun raksattiin Sauman skeittihallia, niin silloin tehtiin yhteistyötä BMX-jätkien kanssa. Millaista opastusta te tarjoatte esimerkiksi skeittiharrastuksen aloittaville? Onko jotain kurssitoimintaa esimerkiksi tai muita vinkkejä jaossa? Joo, eli aina ollaan, jos joku on laittanut esimerkiksi meidän yhdistyksen Instaan viestiä, että hei, että haluaisin oppia, niin ollaan yleensä mahdollistettu sellaisia niin kuin yksityisjuttuja. Sitten me ollaan tehty tilauksesta skeittikoulu esimerkiksi Kauhavalla, Kurikassa. Että tosi silleen niin kuin tuollaista ohjattua, toki se on myös sitten maksullista, niin tuolla maakunnassa otetaan enemmän vastaan, että enemmänkin olisi kiva. Moni skeittiyhdistys ja monessa kaupungissa pidetään niin kuin jatkuvasti esimerkiksi kesäisin niin kuin skeittikouluja. Ylipäätään sille varmaan itse aina kun on skeittaamassa, niin junnuja neuvon ja aina niin kuin tsemppailen jengiä ja pyydän skeittaamaan ja tälleen, että siitä se on monella lähtenytkin nyt vanhemmalla iällä, että on kyselty ja sanottu, tuu mestoille ja tuu koittaa vielä, miltä tuntuu. Millainen niin kuin osuus teillä on tämän skeittihallin pitämisessä? No tämän skeittihallin pitämisessä ei ole juurikaan mitään niin kuin yhdistyksessä kiinni olevaa. Toki yhdistyksessä on paljon jengiä, jotka skeittaa Seinäjoella, niin sattumoisin sitten jotkut vuokraa tätä tilaa. Mutta Rytmiksellä on sitten toi meidän ylläpitämä ja tekemä skeittiparkki. Miten tänne pääsee? Pitääkö tuntea joku vai laitella viestiä? Tai... Lähtökohtaisesti, jos sä skeittaat, sua kiinnostaa tää niinku genre, niin sitten ei muuta kuin vaikka minun yhteyttä tai meidän yhdistyksen Instaan yhteyttä, tai jos nyt satut jonkun skeittaavan tyypin Seinäjoella tuntea vähän vanhemman, niin lähtökohtaisesti kyllä jokainen tämän paikan sitten tietää ja voi sitten sitä kautta kysellä. Oletteko te huomannut semmoisia selkeitä muutoksia ihmisten asenteisiin skeittaamisesta? Joo, on se täysin. Joo. Tiedätkö, menit johonkin kerrostalon pihaan, niin siellä heti joku pappa ikkunassa raivoamassa. Se on kadonnut. Joo. Nykyään kaikki on se, että jee, kiva kun jengi urheilee ja harrastaa. Ja enemmän se on silleen, että vau, sä osaat tätä, että sitä jotenkin niin kuin tajutaan, että kuinka hankalaa se on ja kuinka se vaatiikin sellaista niin kuin uppoutumista siihen hommaan. Toki ollaan olympialaji, niin kyllähän se vaikuttaa ihan hulluna. Mites tulevaisuus? Miltä teidän tulevaisuus näyttää? Ja isoin olisi se, että jossain vaiheessa sitten tulisi uutta nuorta jengiä. 10 vuoden päästä ne olisi niitä tyyppejä, jotka sanoisivat, että ei vitsi, että me halutaan tehdä tätä. Kaikki on niin kuin samalla kentällä tietyllä tapaa. Olit se just aloittanut tai olit se niin kuin todella kokenut.
Et se on se, mikä on niinku hienointa ja mihin on niinku, mistä mä itse eniten tällä hetkellä nautin. Että kaikille on tilaa ja kaikille on se oma paikka ja kukaan ei koe olevansa mitenkään huonompi tai mitään semmoista. Niin se on niinku absoluuttisen hienoa niinku omasta mielestä. Vaikka fudikseen sä meet. Fudis on hyvä laji, mutta jos sä oot huono pelaaja, niin sä et pääse siihen joukkueeseen. Mutta tässä sä oot. Olit se sitten minkä tasoinen tahansa. Ja tässä ei ole kukaan jo huono skeittaa ja kaikki tekee sen omaa juttuun. Auto ja pari, ja vitun iso telekari. Auto ja pari, ja vitun iso telekari. Heikää ry. Te olette aika niinku tuore yhdistys. Miten sen uuden yhdistyksen käynnistäminen alkoi? Parissa vuodessa, kun tämä yhteisö on muodostunut ennen tätä ry:tä, niin on tapahtunut paljon ja ryn perustamisen jälkeen on tapahtunut paljon. Me tehtiin sitä podcastia aluksi pohjalla ja sitten ruvettiin sitä. Se oli kyllä alusta pitäen sellaisena niin kuin puheissa, mutta sitten rupesi olemaan sellaista tarvetta, kun se yhteisö vaan kasvoi, että nyt pitää saada tälle jotkut raamit ja myöskin näitä niin kuin virallistettua tätä toimintaa. Että. Me oltiin kuitenkin hyvässä vauhdissa, niin aika helppo askel se oli siitä sitten pyöräyttää yhdistyksen muotoa. Niin kuin esimerkiksi tämän keikkaillan niin muodossa muodostumaan sitten, että minkä takia se ry on perustettu. Teitä on aika suurikin porukka käsittääkseni. Kuinka paljon teillä on aktiivisia ihmisiä tässä mukana? Mun näissä sessareissa on käynyt nyt 40 ihmistä niin kuin tässä parin vuoden aikana. Semmoinen 20-30 ehkä aktiivista tämmöistä. Niin. Joo. Millaisia tavoitteita teillä on seuraaville vuosille? Ehkä tällainen luoda semmoinen väylä räpin tekijöille kaikkiin eri vaiheisiin. Klubitoimintaa, niin kuin loppupäässä tietysti niin kuin esiintymistä, mutta sitten niin kuin alkupuoltakin, että olisi sellaista koulutusta ja biisien tekemistä, ehkä biisileirejä jotain tällaista. Että luotaisiin sellainen helppo väylä itsensä toteuttamiselle räpin suhteen. Varmaan isompana on tommonen niin kuin nämä keikat just, että se kuitenkin tarjoaa semmoisen maalin, mihin sä meet sit, kun sä teet niitä biisejä. Ja yleensä se palkintokin on se keikka sitten, niin ehkä se konkretisoituu siinä. Mitä sitten niistä poikiin, niin se on vaan tulevaisuutta sitten. Niin ja varmasti tommonen niin kuin äänitystoiminnan mahdollistaminen on kyllä kans varmasti semmoinen, mikä on niin tavoiteltavaa. Että. Kyllä. Mulle sellainen haave olisi, että me tehtäisiin tämmöinen niin kuin JKL 101-tyylinen kokoelmalevy kokonaan eteläpohjalaisvoimin. Niin. Ja nyt ehkä vähän kun toi yhteisönäkin niin mennään, niin sitten vähän, että mihin se yhteisö itse haluaa mennä. Että. No ehkä se semmoinen, täällä on ollut sellainen ikävä maine täällä rap-musalla, niin se saataisiin muutettua. Niin se olisi aika lailla sellainen hyvä askel sit jatkaa eteenpäin. Mitäs sitten, jos haluaisi tehdä esimerkiksi englanniksi musaa, niin kuuluuko se myös teidän piiriin siinä kohtaa? Joo, kyllä. Ei kyllä kukaan suoraan ole vielä ollut niinku enkkuräppiä tekevä tyyppi niinku Heikää ryn toiminnassa, mutta kyllä näitä 600 siis on esimerkiksi ollut Vice Voltaire, joka tekee. Ollaan kyllä pyydetty sessareihin. Niin, hän tekee, että muutamia jäseniä Heikäystäkin on Viilein tehnyt myös. Niin, hän englannikseen. Olisi kiinnostavaa nimenomaan, että olisi sitä enkkuräppiä kanssa. Että. Onko jotain, mitä te haluatte lisätä tai? Käykää katsoa podcastia, tulkaa keikoille, seuratkaa somessa ja käykää nettisivuilla ja pistäkää viestiä, jos haluatte kiinnostaa sessaritoiminta tai muutenkin. Jos teillä on biisejä, jakakaa niitä meille. Pistetään levitykseen. Jos teillä on keikkoja tulossa, niin linkkakaa niitä ja jaetaan niitä. Kiitoksia. Kiitos.
Sisäsismä, mitä juurilleen? Mahtaa ne perkele suurilleen. S-Market niinku Tšernobylin miljööt yhjien kaappien välistä kato hei jo sup? Eikä löydy koko lakialtaa vastaavia. Ja sä kerrot sille siitä yhdestä tyypistä, jota sä oot koittanut unohtaa. Voidaanko sanoa mitä vaan ilman et mikään jää mieleen, onks se niin vakavaa? Laita tuutin palaa, vedä savut henkeen, se saa mut melkein rapu eteen, kerran paku eteen mut. Täällä on porukkaa, voi hyvänä aika. Ching is gone. Backs the wall, seisä karista ja rullaa läpi Pohjanmaa. Te teette aika paljon yhteistyötä Helkää ry:n kanssa, joka tätäkin iltaa järjestää. Kertokaa siitä, millaista se teidän yhteistyö, millainen teidän yhteisö on ja mikä se dynamiikka siitä on. Ossi tuli käymään. Sitten pikkuhiljaa, kun Ossi tuli käymään, niin hän toi Ristus näkee, Pidee. Ja sitten se pikkuhiljaa kasvoi se yhteisö. Ja sitten me ruvettiin huomaamaan, että tässä on meillä on hyvä meininki. Tässä on hyviä tyyppejä ympärillä ennen kaikkea. Mä oon itse kutsunut niitä sessareita, mitä Ossi on kutsunut, kun olen vapaiksi jäiksi, että siellä on moni käynyt ekaa kertaa. Ei edes mikin äärellä. Esimerkiksi Eeve tänään esiintyy täällä, kun ekaan kerran käynyt mikin ääressä, niin päin studioon. Kyllä. Se on hyvä, mä tykkään sitä, niin se porukan energia, tosi avoimin mielet, vaikka on eri tyylejä. Tosi avoimin mielin tullaan ja ollaan porukkaa tosi hyvin ystäviä. Pohjaa uutta connectionia, mikä sitten taas tuo uutta jännitettä siihen koko tekemiseen. Ja sitten tavallaan se on makea, että meillä on silleen yksi jäbä on 18 ja toinen jäbä vieressä sohvalistuu ja sitten se on 42. Ja sitten siinä fiilistelee toistensa värssyjä tai freestylailee tai jotain. Ja se on makeeta ja sitten se tekee myös se, että kun katsoo, kun nuoret hurjat nälkäiset pojat painelee sille studiolle ja istuu siellä iltaa ja tekee ja tuottaa, niin kyllä sen tulee semmonen kiihdytysfiilis itsellekin, että jumalauta, kun se jää jalkoihin. Teidän markkinoinnissa, ainakin somen puolella, on näkynyt tosi paljon semmoista humoristista meininkiä, mikä myös kuuluu sit musiikissa. Niin meinaatteko te jatkaa sillä linjalla? Kyllä, me jatketaan aika paljon siinä linjalla. Me ollaan suunniteltu Veetin kanssa jo seuraavalta tätä hahmoa. Se on aika olennainen osa vaan meidän meininkiä, kun me tykätään pitää hauskaa ja sitten on monesti sanonut, että tuntuu, että eläisi semmoisessa vähän kummelijaksossa välillä. Mutta mä näen myös niin, että koko toi peli on muuttunut sillain, että TikTokkiin pitää tehdä TikTokkiin. Sanoin, että se on tosi hauskaa kuvata niitä videoita. Niin se semmonen EP:n korostaminen ja tavallaan ylpeästi landejunttina oleminen, niin ei se ole kyllä ollut ainakaan pois tai luotaa työtä asia. Pikemminkin se on ehkä herättänyt semmoista mielenkiintoista, ehkä vähän huvitusta. Whatever, pääsääntöisesti mun mielestä positiivisia vipoja. Tavallaan just semmonen pohjalainen ja varsinkin eteläpohjalaisuudessa korostuva leviää oleminen, niin sehän on vitsiä. Eihän se nyt oo oikeesti sillain, siis eihän kukaan nyt oikeesti oo sillain vitun isot ikkunat, kun saatana iso tupaan, että naapuri näkee mun kalliin sohvan, mut se on hauska läppä heittää. Mitä varten sulla on noin ristusisot ikkunat? No komian tähän. Eikä se ole ainakaan pois työntävä juttu se, että me ollaan aidosti sieltä, mistä me ollaan. Vaan pikemminkin nekin arvostaa sitä, ainakin miten mä oon nähnyt, että ollaan mieluummin se, kuin että larpattais jollain tavalla Helsinkiä tai jotain vastaavaa. Kyllä me pidetään pilkes silmäkulmassa aina, vaikka tulisi vakavempia biisejä ja muuta vastaavaa. Joo. Mä voin sanoa, että mulla oli tosi ennen kuin tultiin lavalle, niin vähän näin ikävä ristys. Tän biisin nimi on Lakeuksille takaisin, suluis äireelle. Se oli se äireen biisi. Jatkakaa siitä vähän. Lyhyesti Joni tarttui ensimmäisenä siihen. Meillä oli ehkä se etu myös siinä, että mä olin tehnyt vähän samantyylistä biisiä useamman eri version tietyllä tapaa, että mä olin justiin muuttanut Pohjanmaalle takaisin etelästä, niin se tuli aika luonnosta. Sitten se, että oli ollut vähän tapetilla ehkä aihe mielessä, niin sai sen tosi nopeasti Kyllä. Toi tavallaan, jos sä teet kerran äireelle biisin, niin se on parempi olla hyvä, niin kyllä mäkin ehkä välttelin vähän sen kirjoittamista loppuun asti. Mulla ja Kallella syystä X tai Ö kesti tosi kauan itse asiassa siinä. Mut sitten loppupeleissä, kun me otettiin työn alle, se syntyi ihan vikana biisinä levylle. Niin sit se syntyi tosi helposti. Kun me päätettiin, että tää tulee, niin sit me oltiin Kallen kautta yli seuraavana päivänä. No niin, mennään studiolle, äänitetään. Ja sit se oli näin. Että on kiva tehdä tommosia punchline-biisejä, hullua ja häjyä ja
niinku tukka takana ja tiedätkö, että on hyvä meininki vaan, mutta sitten on, mun mielestä oli tosi kiva, että tuohon levylle mahtui myös tommonen tavallaan niinku toinen puoli tavallaan. Joutunut murehtiin niin monta iltaa, on ollut alhaalla, nostanut pintaa. Siksi tulin lakeuksille takaisin ja oma edetäni halasiin. Kiitos rytmin korjaamo! No, kertokaa siitä levystä. Millainen projekti se oli tehdä? Millainen se oli tehdä ensimmäinen pitkä levy? Kun me mentiin studiolle ja sitten beatit rupesi soimaan ja näin poispäin, niin ne itse aiheet ja muut syntyi helposti silloin siihen, mutta sitten se itse jälkityö oli tavallaan se mini. Meidän ei tarvinnut tehdä. Niin, se oli otsa-homma. Voi kertoa, että kesälomaa ei ole ollut vielä. On kesä ja syksy on painettu kovasti duunia. Onhan siinä kyllä hommaa ollut. Ja tosi paljon tuotantopöydällä on ainakin panostettu siihen, että niin kestäisi aikaa soundi, mitä tästä voi tulla sellainen ikivihreä ja sellainen juttu, mikä jää elämään ohjelmalta ja räpistä. Tulee sen perusteos. Niin. No siis Häijyt-albumista mä haluan sanoa sen verran, että niin kun, mun mielestä toi on niin kun hyvä statementti tavallaan siinä, että ihmiset, ketkä kuuntelee räppiä ja kuuntelee hyvää räppiä, mikä on hyvin kirjoitettua räppiä, niin sit se kannattaa kuunnella. Se on tavallaan paluu sinne, että mikä on mun mielestä hyvää räppiä. Tavallaan ajatus on ollut se, että meidän pitää eka saada meidän jengi ja meidän porukkaa ja EP, niin kun eka oma kylä ja sit naapurikunnat ja sit sitä mukaan koko niin kun lääni silleen mukaan. Niin sit on helpompi lähteä sit levittää. On tässä niinku tavallaan keretty aika hyvin jo koluta klubinurkkeja ja klubeja ja on tommosia niinku pienempiä tapahtumia, niinku kuljetus siihen, että nyt oltiin ison festarin kakkoslavalla, niin oli niinku jotenkin tosi luontevaa, että totta kai tää on nyt seuraava askel. Tää meininki, niin se oli itellä ainakin, niin kuin voi henkilökohtaisesti sanoa, niin jotenkin suuri juttu. Solarit. Paljon uusia tuttuja. Kyllä oli hyvä keikka tulee tänäänkin. Kyllä. Täällä on oikeasti aika selkeästi aika hyvä, kytevä ja kihelmöivä kulttuuri kehkeytymässä ja tekijät on paljon ja meininki on hyvää, niin tervetuloa. Viikonlopun jälkeen mua ei oo nähty enää selvinpäin. Psykopaattina mä painan jostain trackimestä tois. On se jäpä, joka tuli eikä kelannut. Huomisen puolella vaanivat kuolemaa. Pites kaiviakin liian lähe tuonella. Bruski on ihan ja tulee kuolemaan nuorena. Vois jopa sanoa tulis kenelle ku kenelle. Maksa vuokras, lunastanut tontit jo. Tottunut hevon paskaan niinku Jorma Kontki jo. Mulla sisään leviää, se kuuluu ja näkyy. Ei tarvi mitään esittää, se on hullu ja häijy. Nyt on raha täällä haisoo se. Mitä? Se on hullu ja häijy. Kovempaa! Joo, kaikille, jotka on kuunnellut jo aiemmin, isot kiitokset. Että ja kaikille, jotka ei ole ikinä ennemmin nähneet, niin kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan. Oli siellä sitten Kullerva, Häijy-Fuutis tai Pasanen tai Potso. Häijyssä on myös pointtilista on nyt tässäkin jo vähän sivuttu, että eri lailla uudella tavalla syökyttää ja ylläpitää pohjalaista maaseutuylpeyttä ja kotiseutuylpeyttä, niin lypekään siitä kiinni ja ottakaa tästä uutta vauhtia siihen ja näyttäkää näitä Jussi-paitoja ja lihaksia. No sanotaanko vielä porukalla oikein, tiedätkö kyllä mitä? Juu. YKK. Heikkää. Mahtavaa.